Otakko vähän munkkia ja tippaleipää? Kiitos, tämä kahvi riittää tässä. Jos et loukkaannu, niin mun täytyy katsella vähän tätä painoa, niin kun meinaa kohta 100 kiloa tulla täyteen. Jaa, no sit mä en ehkä yritä edes tarjota sulle simaa. No ei sitäkään, jos kahvia juodaan ja rupatellaan mukavia, niin se on tälle kerralla ihan riittävä. Selvä juttu.